asetuksen, mihin tämä tekniikka meillä niin kuin sisään tulee. Ja tavallaan tämä on meidän puhelinkeskuskaappi tässä ja puhelinkeskuspiuhoitus on niin kuin tässä oikealla puolen niin kuin näköisellä. Ja tämä puhelu tulee meille tämän Fastnet-solmun läpi. Tämä on Telen toimittama laite tänne perälle ja tämä on sisääntulo solmulaite, josta on sitten piuhayhteys tuonne puhelinpuolelle niin kuin tätä piuhaa pitkin. Ja nyt tämä Fastnet-solmun läpi tulee niin kuin myöskin tämä meidän ATK-liikenne ja se tulee tähän reitittimeen, joka on täällä niin kuin alla tällainen kapea laatikko. Ja se tulee yhdestä portista tänne reitittimelle sisälle. Eli tätä pitkin tullaan niin kuin Lestijärvelle ATK-osalta. Ja tämä reititin jakaa nyt sitten tätä liikennettä niin, että tämä reitittimen läpi on kytketty kunnan tämän toimiston niin kuin sisäinen tietoliikenne. Se on tätä ohut Ethernettiä koaksaalikaapelia myöten hoidettuna. Ja tämä reititin toimii samalla niin kuin suodattimena meille tietoturvan osalta. Ei tällä reitittimellä ole estetty, että ei pääse niin kuin, mitä sattuu liikennettä tähän kunnan sisäiseen verkkoon. Tämä reitittimen läpi tulee myöskin meidän terveyskeskus ja se tulee tällaisella modemilla, joka on tämä reitittimen päällä. Meillä on niin modemiyhteys tuonne terveyskeskukseen ja tämä modemi nopeus on 512 kilobittiä sekunnissa. Ja tämä tulee myöskin tämä reitittimen läpi, jolloin tähän saadaan lisää tietoturvaa tuolla reitittimellä tarvittaessa asennettu. Sitten meillä on tästä reitittimestä otettu myöskin nyt tietotuvalle lähtö ja meillä on tässä tämmöinen transceiveri, joka jakaa tätä osaa reitittimestä täältä näillä punaisilla piuhoilla, muuttaa tämä transceiveri sen valokaapeliliikenteeksi ja se menee täältä tämän laatikon läpi, lähtee valokaapelina sinne tietotuvalle menemään. Eli tietotuvalta tullaan ja tästä kautta mennään tänne reitittimeen ja päästään niin kuin myöskin valtakunnan verkkoon. Eli täältä lennetään Kokkolaan ja sieltä mennään sitten tiedon valtateille. Niin. Aivan. Ja nyt me on rakennettu sitten tähän samaan yhteyteen tällä transceiverilla jako niin, että me saatiin tämmönen niin sanottu hubi, jolla pystytään tätä verkkoa jakamaan vielä muuallekin. Ja tässä on nyt kortteina yksi tämmönen kortti, jolla on tätä verkkoa jaettu tuonne naapuriliiketaloon. Eli sinne on myöskin verkkoyhteyttä viety. Ja tässä on myöskin paikkoja, että voidaan ottaa lisää tämmöisiä 180 metrin koaksaali- tai Ethernet-yhteyksiä, joihin voidaan rakentaa koneita kiinni. Eli se sillä etäisyydellä toimii? Tämä maksimi on, sitten tarvitaan jälleen lisää hubi tai vahvistin tai muu laite, jolla voidaan niin kuin jatkaa sitä pituutta. Meillä on myöskin yksi suunnitelma ollut, että tähän laitetaan tällainen valokaapelikortti, jolloin sillä saadaan 2 kilometriä. Meillä on tietotuvalle asti täältä niin kuin valokaapeli pari vapaana, niin myöskin heitettyä tästä verkkoyhteyttä ja tietotuvalta voidaan jatkaa valokaapelilla eteenpäin. Tuossa oikeastaan tämä niin kuin pelkistettynä sekavan näköisenä sotkuna, mutta kuitenkin toimiva. Joo, onko pojilla? Kysykää jos. Onkohan tämä nyt sitten, vastaako tämä nyt, jos ajattelee meillä, niin sitä mikä tulee meidän terveyskeskukseen? Koska se, niin teillä kai terveyskeskukseen, jos mä oikein käsittelen, tulee tämä laite. Jaha, justiinsa. Ja melko varmasti tämä laite, tämä reititin myöskin, jos sitä ensi kerran jaetaan. Joo. Mutta meillä olisi sellainen suunnitelma, että se tulee terveyskeskuksesta kunnantalolle ja sitten siitä kunnantaloilta niin koulukeskukseen, missä on sitten se tietoturva. Joo, silloin todennäköisesti on, että
tällä reitittimellä jo siellä terveyskeskuksella jaatte ensi kerran ja sitten te tuutte suoraan jollakin välineellä tänne toiseen reitittimeen, joka tulee kunnantalolle niin kiinni. Eli toinen reititin tulee sinne, josta kunnantalolla sitten jaetaan. Näitä reitittimiä voi olla monta peräjälkiä. Että... Ei se sitten hidasta sitä? Ei se hidasta. Ja nämä reitittimet sinänsä on hyviä, että näissä voi näitä tietoturva-asioita säätää vähän joka reitittimellä sitten, että voidaan kunnantupa ja tietotupa erottaa teilläkin niin reitittimen tasolla, jos sinne tulee reitit. Mä en nyt aivan tarkkaan tiedä, mikä teidän suunnitelma siellä on että Erkkilän Pekka niitä on niitä laatinut. Mutta mä senkin takia haluan täällä näyttää, että ei nämä ole niin monimutkikkaita nämä asiat, ettei niitä kannata pelätä. Aika pieneen ne sopii. Niin, ja ne on ihan vain muuta kuin vehkeä ja tökkii peräjälkiä, ettei siinä sen isompaa asiaa. Ja kun ei sitä tarvitse ymmärtää, että mitä siellä sisällä on. Ei, muuta kuin noin lähimä, että ne passaa peräkkäin. No voitko kertoa, miten Lestijärvi nyt toimii meidän tämän alueen keskuksena sitten muutoin? No se ehkä aukeaa sitten tuolla tietotuvalla nyt kun siirrytään sinne niin paremmin, mutta nyt joka tapauksessa niin kuin muualta kunnista tullaan meille, niin sitä tullaan tähän Vastetsolomuun tätä mustaa piuhaa ja tätä kautta tullaan tänne reitittimeen ja täältä reitittimeltä mennään tätä pitkin tietotuvalle. Eli toiset kunnat tulevat meille sinne tietotuvalle ja asioivat siellä ja liikennettä, että vaikka se Kokkolan kautta kierretään, niin se on kuitenkin aika nopea. Se on tuo 256 kilobittiä on nyt tämä yhteys sovittu meillä, mikä lähtee sinne Kokkolaan, että tämä ajan nopeuksissa ihan mukava. Kyllä. Että ne vielä ei ole meillä sellaisia tekniikkoja käytettävissä, joka nyt oleellisesti tarvitsisi nopeampaa yhteyttä. Mutta kyllähän kuvayhteydet, kun tulee enemmän käyttöön, niin sitten ollaan taas. Selvä. Mutta siihen on... Ja tässä on teidän tietotupa nyt tähän kirjastoon sijoitettu. Mitenkäs se tähän tuli? Kyllä se perusajatus on justiin saada niin kuin tää tämmönen internetin mahdollistama tietolähde niin kuin kirjaston kanssa samaan yhteyteen. Joo. Se pani meidät suunnittelemaan. Ja se oli halpa ratkaisu tilojen osalta. No nyt tuo tila, mikä tässä päässä on tietotuvalla, niin se oli meillä semmoinen lehtisaliosa ja me jouttiin rakentamaan tuonne vintille sitten lehtisali niin kuin uusi kokonaan, että ei se niin välttämättä kauhia halapa ollut, mutta kuitenkin nähtiin, että se on toimiva. Kyllä. Mutta millä tavalla siinä teillä toimitaan? Käytön osalla niin tämä on niin kuin kaikelle yleisölle avoinna silloin kun kirjasto on avoinna. Eli silloin kaikki, jotka niin haluaa käyttää koneita, niin pääsevät koneiden ääreen ja käyttämään niitä. Mutta sitten tämmöiset nuoret ja jotka ihan työssä tarvitsevat, niin heille on annettu erikseen avain ja he voivat tulla tänne niin kuin muulloinkin, milloin vain on niin kuin tarvetta. Ja kyllä niin kuin käytännössä se on mennyt ihan niin, että nuoret saattavat tulla varsinkin lauantai-vastaisina öinä niin olla täällä ihan aamupuolella yötä. 4-5 maissakin on logiin kirjaantunut, että on vasta lopetettu. Yötä päivää koneet pyörii. Ihan Se on talomisten keksiä. Joo, että tää on nämä taustalla löytyy nämä, niin nämä oli hyvät ja tukevat näin. Minkä näköisiä löytyy? Taukia. Tämä on nyt niin kuin tämän verkon tämmönen kytkentäkaappi. Eli kun me siellä kunnanviraston puolipäässä katsottiin niitä piuhoja, niin nyt täällä on samanlainen laatikko kuin siellä ja nyt se valokaapeli, joka sieltä lähti, niin tulee tässä niin kuin tänne sisään. Joo. Ja kun tämä valokaapeli tulee tänne, niin se tulee tällaiseen toistimeen, jossa se jaetaan normaali Ethernet-verkoksi ja
tätä verkkoa pitkin se menee tällaiseen hupiin, josta se jaetaan pari kaapeli piuhoiksi, jotka menevät sitten, jokainen kaapeli menee yksittäiselle koneelle ja sitten tää toisesta haarasta lähtee ja jatkaa tuonne kirjastolle että koululle. Ja meillä on niin niissä haaroissa kiinni sitten nämä kirjaston muut tietokoneet ja koulun koneet. Ja nyt tietoturvahommissa on niin kuin nämä kirjaston koneet ja koulun koneet, niin siellä reitittimellä erikseen määritelty, että niiden liikenne sallitaan tuonne kunnan verkkoon. Mutta nämä muut koneet on eristetty niin, että ne ei pääse kunnan verkkoon, vaan ne menee sitten tätä samaa reitintä pitkin tänne Kokkolaan ja sitä kautta internetiin. Näille ei pääse kunnan verkkoon ollenkaan? Näillä ei pääse kunnan verkkoon niin kuin kiinni ollenkaan, että se on niin kuin este. Reitittimellä. Jos ajattelee niin meilläkin koulukeskuksessa, niin sitten että esimerkiksi jostakin kansliasta ja muusta, niin ne voi tehdä niin, että niillä pääsee esimerkiksi rehtorit ja näin. Joo. Ja sitten se voi ihan reitittimessä niin kuin konekohtaisesti hoitaa, koneen verkkokorttikohtaisesti hoitaa, että ne tietyt koneet pääsee läpi. Nyt sitten täällä tietotuvassa itsessään niin meillä on 10 konetta on niin kuin täällä näin oppilaskäytössä. Ja sitten yksi kone on tähän opettajalle varattuna tähän sivustalle. Ja sitten meillä on täällä tämmöinen palvelinkone, joka on niin kuin sisältä aavistuksen isompi kuin nuo muut koneet. Keskusmuistia täällä oli 32 megaa ja tällä hetkellä kovalevytila on 1,2 gigaa. Ja tää on 100 MHz Pentium tää kone. Ja tää on nyt se kone sitten, joka toimii niin kuin koko seutukunnan myöskin palvelinkoneen. Eli kaikki liikenne kerääntyy niin kuin tähän, että tätä on tutkailtu, niin tässä on nyt ollut jo semmoista 20 konetta yhtä aikaa kiinni, jota tämä kone on palvellut. Ja näyttää siltä, että toistaiseksi ei ole nopeuden eikä muun kanssa ollut vielä ongelmia. Saan nähdä sitten, kun määrä kasvaa niin milloin rupeaa tulee niin nopeuteen hiastusta, mutta muistilla ja tällaisilla sitä voidaan vielä vauhdittaa lisää. Kuinka monta konetta tässä nyt on tämän takana? Tässä on nyt niin kuin kaikki nämä luokan koneet on niin kuin mahdollista kirjoittautua tähän koneeseen kiinni. Joo. Ja kaikki nuo meidän kunnan ja koko seutukunnan alueella, mitkä on verkossa, niin voi kirjoittautua tänne kiinni. Että niin kuin sanoin, tuossa yhtäaikaisesti on ollut yli 20 konetta kirjoittautuneena, jotka käyttää yhtäaikaisesti tätä. Tässä on myöskin niin kuin seutukunnan nimipalvelu, kaikki on täällä tässä pienessä koneessa. Osoitetiedot, sähköpostia ja muuta laitetaan. Se on kätevintä, että tämä kone ei ole mikroa kummempi. Ja käyttöjärjestelmänä täällä on Linuxin käyttöjärjestelmä, että se on niin kuin sillä tavalla poikki. Mutta jos te palvelinkonetta vetelissä niin kuin suunnittelette laittaa, niin Windows NT saattaisi olla niin kuin ehkä hyvä ratkaisu teille. Että meillä tämä perustuu, että nämä pojat oli spesialisoitunut tähän Linuxiin ja ne sen niin kuin aseensi, että tämä on niin kuin jonkun verran mutkikkaampi asettaa mitä joku Windows NT. Ja NTstä ainakin kokemukset on ollut aika hyviä toistaiseksi, mitä on kuullut. Vapaassa käytössä kaikilla tietotupalaisilla. Ja sitten tämmöinen värimustesuihkutulostin. Eli saadaan värikuvia tulostettua tällä. Ja sitten meillä on skanneri, jolla voidaan kuvia skannata, tekstejä skannata tuonne palvelinkoneelle tai päätteille tuonne. Meillä on käytössä tämä Microsoft Office-paketti, eli sitten löytyy tekstinkäsittelyohjelma tuo Microsoft Word ja sitten Exceli. Ja sitten meillä on kuvankäsittelyohjelmana meillä on tämä CorelDRAW 3.0 versio. Sitten meillä on tämä Multimedia Toolbook-ohjelmisto, jolla näitä multimedia-sovellutuksia on tehty.
Sitten on jotakin tämmöisiä koulun ohjelmia, jotain Fiksu Jaskaa, tämmönen kuluttajaneuvontapeliä. Sitten on jotain matematiikkapelejä ja äidinkielen ohjelmistoja ja tämmöisiä tähtitieteestä kertovia ohjelmia. Kun ne nuoret nyt tätä käyttää varmasti paljon, niin mitä ne yleensä tekevät näillä? No, suuri osa niin käyttää sähköpostia, sitten ne käy virkkaamassa, lukevat www-sivuja ja joku sitten pelaa. Meillä on tuo videokortti tässä koneessa. Me pystytään videolta ottaa niinku kuvaa tänne ja se pystytään tästä pysäyttämään se kuva ja nyt tää voidaan tallentaa sähköiseksi tää kuva tuonne. Eli sun kameras voidaan ehkä kytkiä tähän. Joo. Puhelimeen tämmöisen pääteyhteyden internetillä ja kirjauduin sinne sisälle. Ja sitten täältä voi käynnistää tämän irkkausohjelman ja sitten vaan lähdetään irkkaamaan, valitaan kanava, että mille mennään keskustelemaan ja mennään vaikka Finland-kanavalle. Ja nyt siihen sitten alkaa näkymään, kun toiset kirjoittelee ympäri Suomea, alkaa tulemaan tekstiä ja siihen pystyy itse vastaamaan joko julkisesti tai sitten kirjoittaa jollekin, ettei toiset näe. Se näkyy olevan aika hiljaista, on aika muita. No miten te hyödynnätte eri oppiaineissa tätä? Kielet esimerkiksi? No, opettajat ei ole vielä tähän oikein perehtynyt, että me ei ole paljon käytetty näitä internettiä niin opettajat on opetuksessa niin mukaan ollut. Eli kielissäkin voitaisiin tätä keskustelua käydä? Justiin eri kielillä käydä keskustelua. No entä siellä löytyy se Albert? Onko se ruotsin kielessä löytyy tällainen, johonka opettaja tekee 5 harjoitusta, niin hän saa kaikki harjoitukset käyttöönsä. Oppilaat voivat käyttää myös sitten. Tästä en kyllä tiedä. Eli tämän tyyppisiä teillä ei ole hyödynnetty? Ei ole hyödynnetty. Joo. Näillä CD-llä on joitakin kieliopiskelujuttuja sitten ollut. Meillä on esimerkiksi englannin kielen opetukset. Mutta kyllä minusta vielä se on sen verran tunnematon tämä, että ei oikein vielä osata niitä käyttää. Onko teillä siirtoheitin tässä nyt sitten? Voidaan käyttää myös sitten. Meillä on siirtoheitin, mutta se on niin vanha, että se näyttää, että opettajat on poistanut sen jo käytöstä. Että se joutuu hankkia uuden. Se joutuisi tavallaan hankkia uuden. Joo. Se on niin harmi. Meillähän kävi niin kuin me ensimmäisenä haettiin tätä tietotupaa, että me kuviteltiin, että me saadaan korkeintaan 50% valtioon. Joo. Ja meillä oli vain tietty summa sitten kunnan puolelta panna, niin sen mukaan tehtiin kustannusarvio. Joo, niin. Ja jos me olisi tiedetty, että me saadaan 75%, niin me olisi pyydetty vielä kunnaltakin lisää ja laitettu viimeisen päälle varustelulla. Että kaikki nämä niin kuin siirtoheittimet ja skannerit jäi vanhoja, tulostimet jäi vanhoja, koska meiltä loppui rahaa, että meillä ei ollut enempää. Mutta toisaalta me oltiin kauhean iloisia, että saatiin estämään. No miten sinä näet sitten, että tulevaisuudessa voidaan tätä opetuksessa käyttää ja lisätä sen käyttöä? Kyllä, tässä on aika hyviä mahdollisuuksia käyttää opetuksessa tätä apuna. Justiin nämä reaaliaikaiset keskustelut eri maalaisten ihmisten kanssa ja sitten tiedonhaku ympäri maapalloa, niin se on aika näppärää. Mutta onko siellä sitten niinku semmoista mielekästä keskustelua, että voiko esimerkiksi sanoa, että haluaa keskustella jostakin määrätystä aiheesta? Tai Joo, se meni, kun mä katson sitä internet-koulutuskäytössä, niin siellä oli sitten semmoista esimerkkiä, että no terve, mitä sulle kuuluu, no mitäpä tässä ja jotain tältä tyyliä, ettei se nyt jää semmoiseksi. No siellä on, Irkisääni on tuommoinen 7000 eri keskustelukanavaa, millä pystyy eri aiheista puhumaan. Aha, joo niin. Sieltä löytyy aihepiireittäin sitten. Eri kanavalla puhutaan eri aiheista. Jokainen voi perustaa oman kanavan ja keskustella siellä haluamasta asiasta.
tuo tiedonhakuista ja voit internetistä näyttää jotakin. No tuo palvelin yötäpäivää täytyy teillä olla Se pyörii jo päällä sitten. Tässä on Lestijärven päässä. Niin teillä on omat sivut. Joo. Kuka on tehnyt sivut? No, minä ja Pyhälän Tuomo ja sitten Virkkalan Päivi on tekemässä kunnosta. Joo. Tää on tämmönen karu aivan etusivu, että sitten pääsee sitten eteenpäin. Täällä internetissä on tämmösiä hakupalvelimia, sitten millä pystyy hakemaan niinkö tiettyä aihetta. Tämä hakupalvelin käsittää niinkö Suomen aluetta ja Suomesta vaan haetaan tätä aihepiiriä. Tähän nyt sitten voi syöttää jonkun hakusanan tai hakusanoja ja se hakee niiden perusteella paikat, missä ne ilmenee. Elikkä mitäs haettais? Koetapa semmoinen kuin Tati. En tänään kerran tutkia sitä, mutta että se on erityiselämää palveleva. Tahti. Niin. Se ei tule kovin kauheasti. 60 dokumenttia löytyy. Onko erityiselämään viittaavaa mitään vaikka? Tahti tarjouspyyntövpalvelu. Katoppa sieltä eteen. Tässä on joku sopimus tai tässä on joku liittymislomakkeen. On siinä pääsivuilla mitään. Ostaa meidän nuo CD-asemat. Kyllä melkein kannattaa, kun niiden hinnatkin on tippunut jo siihen 500 500-600 markkaa on vain. Joo. Että se on niin pieni. Kyllä. Eli näiden laitteistojen osalta nyt meillä on jonkinlainen käsitys, mitä pitää, mutta että tuo verkko ja palvelin on semmoinen asia, jota me ei niin kuin tiedä, mutta että olisiko se tuo Windows NT sitten se oikea verkon osalta. Ja mikä se palvelin sun mielestä piti vielä olla? Niin kyllä se varmaan niin kuin tähän tämmöiseen tietotupaan on järkevää se yksi palvelinkone laittaa joka on, niin kuin keskittää sen tietotuvan koneet ja kyllä se varmasti se Windows NT on ehkä sopivin ja yksinkertaisin käytöltään niin kuin laittaa. Että tuossa on ainakin Halsualla ja Ullavassa on nyt näitä NT:itä ja Pernossakin taitaa olla NT viritettynä. No mites sitten kun meillä tulee tämä tietotupa plus sitten yläkertaan yläasteen koneet, tulisiko ne olla saman palvelimen alla? Se palvelin kannattaa rakentaa niin, että se on koko kunnan koneilla sinne pääsy, jos tietotupaa laittaa niin palvelin. Sittenhän teillä kuitenkin on kunnassa vielä omat palvelinkoneet lisäksi. Joo. Et näitä palvelimia on niin kuin meilläkin täällä tämä, joka on koko seutukunnan käytössä, ja sitten kunnan tuolla on toinen palveli, joka on tätä virastotoimintaa varten. Ja virastolta päästään tähän palvelimeen ilman muuta. Joo, no tulisiko ne, miten ne nyt käytännössä sitten sanotaan ne meidän koneet tulisi liittää se tietotupa ja yläasteen koneet, jotka on siinä välittömässä läheisyydessä, eli yläkerras on toiset laitteet. Ne tavallaan kun ne tulee tähän samaan verkkoon kiinni, niin ne pystyy keskustelemaan nämä koneet toisiinsa ja siihen yhteen palvelimeen, jos niihin verkkoon liitetään palvelinkone. Joo. Eli se on se yksi palvelinkone. Yksi palvelinkone pystyy toimimaan. Ja myöhemmin voidaan sitten, kun siinä on 5 eri rakennusta, niin tulisiko ne, jos niihin tullaan rakentaa valokaapeliyhteydet näiden rakennusten välille, niin ne tulisi tämän alaisuuteen silloin, tämän palvelimen nämä muutkin koneet. Eli se olisi yksi lähiverkko silloin kokonaisuus. No, nämä verkothan on ikään kuin yhtä ja samaa kaikkialla. Sitten on alueita, johon vain sovitaan, että on jossain palvelinkone, johon vain joku alue pääsee ja muut alueet on esteet.
Ja nämä alueethan voi olla vaikka kuin isoja, niin kuin tuolle Palavenin koneelle on nyt annettu koko seutukunta. Joo. Että se peittää, että siihen pääsee niin kuin kaikkialta. Ja taas meidän kunnantuvalla on vain ne toimiston koneet ja muutama täältä otettu kiinni. Kyllä. Joo. Että verkot tavallaan on yhtä ja samaa verkkoa nyt sitten läpi koko Suomen maan ja maailman. Niitä on vain suojattu, että ne toimii tiiviimmin jossakin kohdilla ja on estoja, ettei kaikki pääse läpi. Niin kerropa 95, miten se tapahtuu. Eli 95 on tämmöiset puhelinverkkoyhteydet mahdollista asentaa, joiden kautta meidänkin palvelimme on helppo kirjautua. Valitaan tämä käynnistä nappi ja sieltä ne asetukset ja ohjauspaneeli. Ja ohjauspaneelissa tämä lisää poistaa sovellus. Ja täältä valitaan Windows-asennus ja asennetaan tänne semmoiset lisäohjelmat kuin tietoliikenneyhteydet ja sieltä puhelinverkkoyhteydet valitaan. Ja sitten ne asennetaan niitä levykkeitä, Windows 95 levykkeitä. Ja tämän jälkeen tulee, mä en pysty tähän sitä asentamaan, niin tulee semmoinen kansio ja siellä on semmoinen kohta kuin uusi yhteys. Se valitaan, siihen kirjoitetaan tämän paikan nimi, eli vaikka Lestijärven tietotupa tai tämmöinen tietotuvan palvelin. Ja sitten se kysyy puhelinnumeron, ne laitetaan kohdalle. Ja sitten kun sillä aletaan soittaa, siihen tulee ikoni, jota 2 kertaa klikkaamalla muodostuu sellainen ruutu, jossa kysytään käyttäjätunnus ja salasana. Ne syötetään ja sitten painetaan yhdiste-nappia, niin yhteyden pitäisi muodostua hetken kuluttua tänne. Ja sen jälkeen on kaikki Netscapeit ja nämä käytössä. Se olisi niin kuin tavallaan verkkoyhteys. Sä käyttäisit niin kuin jotakin täältä näitä koneita, niin vastaavanlainen yhteys. Yhteys muodostuu. Hyvä, kiitos.